Oi, ei hyvältä näytä. Se on surkea, toivottoman surkea. Näin on näreet, nää puluta kynii mua! Oho, mutta voi sitä tyttöä pelkään jopa hinta. Näin on, mutta älä mainitse siitä Quasimodolle. On muutenkin huolissaan. Ja totta, piristytä vähän. Hän tulee. Ja ihan hiljaa. Suusupun. Hiljaa. Täysin tyynenä. Näkyykö häntä? Ai, hän on hukassa! Missä lienee? Vankina, tyrmässä, piinapenkissä! Voi ei! Jos noin, Viktor. Se on totta. Mitä me teemme? Meitäkö nää höpäjät? Jos mä tunnen Esmeraldaa, hän on askeleen Frollon edellä ja kaukana turvassa. Älä, niinkö? Hei, kun tilanne rauhoittuu, hän palaa. Näet vielä. Miksi niin sanot? Koska hän pitää susta. Me aina sanottiin, että sä olet söpö. Mä olen söpö. No ei, sä olet lihava, tyhmä, suuri suu. Nyt en ymmärrä. Usko meitä, Quasi. Sulla ei ole mitään hätää. Sehän on